Kuka sinä olet? Minä olen kuolema. Oletko tullut hakemaan minua? Olen ollut rinnallesi jo pitkään. Tiedän sen. Oletko valmis? Kehoni pelkää. Itse en. Odota hetki. Niin te kaikki sanotte. En myönnä lykkäyksiä. Sinähän pelaat shakkia, eikö? Kuinka tiedät sen? Olen nähnyt siitä maalauksissa ja kuullut lauluissa. No, kyllä. Olen melko hyvä shakin pelaaja. Et voi olla kuitenkaan yhtä hyvä kuin minä. Miksi haluat pelata shakkia minun kanssani? Se on minun asiani. No siinä olet oikeassa. Ehtona on vain se, että niin kauan kuin pelaamme, pysyn elossa. Ja jos voitan, vapautat minut. Sait mustat. No, se sopii parhaiten, eikö totta?